vaiheessa otettiin tuo kone pois tuolta kehikosta, generaattorikehikosta ja nostin sen tähän sisälle ja alustavasti jo vähän sitä puuriinkin toiselta puolelta, että sain nuo adapterit kiinni tuonne väliin, että saa tähän pyörityspöytään kiinnittämään, niin pystyy mukavammin käsittelemään ja käpläämään, että ei tarvi miehen väännellä, saa pyörityspöydällä pyöritellä ja värkätä tätä. Huomattavan paljon mukavampi operoida. Nyt olisi purettu niin pitkälle, että on toinen kansi otettu pois ja ajattelin katsoa, mikä sillä kakkosessa on. Ja ei löytynyt kakkosesta reikää männästä, mutta aivan hullu kulumisoloka on tuolla putkessa. Vertaa tuonne toiseen, niin sillä näkyy tuo noki. Se on tuo nokiraja paljon alempana, että sillä on männässä nyt jotakin. Sitten on niinku kulunut hirviän pykälällä, että se on niinku 2 pykälää. Eikä se on täytynyt renkaat mennä poikki tai jotakin. No niin, öljypohja on otettu pois. Semmonen alakerta siinä on. Se on pitkämutkainen akseli. En ole tosiaan tämmöstä aukassut ikään. Mielenkiintoinen. Joo. Lähtisikö se pumppu pois sitten? Otettiin tuo kakkosen mäntä pois. Kyllähän sieltä yllätys löytyi. Sitten otin tuo ykkösenkin pois tuosta malliksi. Kyllä sillä aivan totaalinen täystuho oli käynyt kuten sitä arveltiin. Mä en tiedä mitä tässä on oikein tapahtunut. Vähän näyttää sitä, että mä oon leikannut kiinni tämä mäntä Tuossa näkyy tuommoisia jälkejä, nuo on niinkö lämpöleikkaumaa. Mitä on itse värkäteessä sattunut ja tapahtunut, niin viritellyt ja värkännyt, niin saattaa tuo männänpää lämmetä ja turvota ja se leikkaa kiinni. Toinen on, että karstaa kertyy tänne liekkiportaaseen niin paljon, että se jossakin vaiheessa rupeaa niin lämpenee ja turpuu ja tarttuu kiinni. Et en tiedä, onko tässä semmoinen karsta kiinni leikkaama sitten tapahtunut. Täältä on niin rengas häipynyt, se oli tällä aivan murusina tuolla välissä ja tuo toinen rengas on kanssa tuolla tarttunut kiinni. Öljyrengas on irti, mutta sieltä on jousipalasina tuolta öljyrenkaastakin. Ja sitten näkyy tuolta männästä on lähtenyt paloja tuolta renkaiden välistä. Että kyllä tässä niin totaalinen tuho on käynyt. Laakerit oli ihan hyvän näköiset niin laatusan näin, että tietenkin mustat ja paskaset ja jotakin pikkuhiukkasta silloin on ollut, mutta että yllättävänkin hyvät olosuhteisiin näin. Voisi kuvitella, että ne olisi voinut olla huonommakin, että männät on tuon näköiset. Mutta liuskat on hyvän näköiset, että siellä ei ole mitään. Tämä varmaan aukuu nuo muukkiin ja katsoo, että minkä näköiset ne on. Mitä ruvetaan tekemään. Alkuperäinen suunnitelma oli vaan, että vaihdetaan rikkinäinen mäntä ja lyödään kiinni ja paikalle ja lähdetään paanalle, mutta kyllä tämä varmaan joutuu nyt purkaa aivan täysin ja katsoa joka paikkaan. No niin, koneen purus on edetty siihen vaiheeseen, että ruvettiin pesseen ja kiillottelee noita osia. Ja suoritetaan konepesu, niin ne on helpompi tutkia sitten, että onko niissä jotakin vauriota tai kulumisia. Siinä on työntötangot järjestyksessä. Tuolla oli vielä vähän öljyä.
Tuossa jo männät otinkin käsittelyyn. Merkkasin ne ensin, että ne on lyöty numerot tuohon mäntien laittaan, kun näissähän ei ole järjestysnumeroita sen kummemmin. Jos näitä käytetään takaisin, niin menee suurin piirtein samoihin paikkoihin. Kiertokangissa ei ole numeroita eikä mitään, niin tussilla vetäisin tuonne merkkiin, että menee oikeaan kohtaan. Semmonen havainto oli, että täällä oli toinenkin tärvääntynyt mäntä, oli tapahtunut jotakin, ylikuumentunut ja lähtenyt pinnat ja lähtenyt alumiinia ja yrittänyt tarttua kiinni niin tältä helmasta tämä mäntä. Tämä on niin totaalisen pilalla. Rengas oli eheä ja nämä renkaat liikkut, ei siinä mitään ja päälle pää ei näkynyt mitään, se oli ihan hyvä. Mutta tosiaan sivusta on yrittänyt tarttua kiinni ja putkessa oli alumiinia kanssa. Tuossa oli sitten semmonen havainto otin renkaan pois yhden ja tutkiskelin, niin tämä on ylikuumentunut, kun näitä renkaita voi taivutella niin näin. Ihan voi väännellä solmuun. Se on niin kypsynyt, saanut liikaa lämpöä. Jos se tuo rengas on kunnossa, että se ei ole lämmennyt, niin se menee poikki muuta kuin kääntää. Se vaan päsähtää tuolla lailla. Se on niin kimmosa tuo rengas, että se menee palasiksi ennen kuin vääntyy. Se pysyy niin sylintereitä vasten, kun siinä on se jännitys. Tämähän voi olla missä asennossa vaan. Se painuu sinne, niin se ei tiivistä enää. Tuossa on vanhempi 634. Niin, siinä on niinku pultit ja mutterit ja sitten tämä alapää kiinni. Se on tasainen koneistettu tuo pinta tuolla. Nämä niinku tavallaan pultit keskittää ja ne on parit nämä. Tosiaan tuossa uudemmassa on sitten tehty sillä lailla, että se on ruvettu murtaan tuo alapää. Elikkä se on tuon näköinen. Elikkä se on noin murrettu tuo alapää, se ei ole koneistettu pinta. Tämähän on vähän siinä mielessä ranttu, että siellä ei saa olla paskaa eikä saa puutella lattialle eikä muutenkaan kolhia. Ne ei enää sitten istu niin vastakkain. Silloin kun tämä istuu vastakkain, niin se istuu tosi hyvin ja tarkasti. Se on niin jämäkkä. Mutta tosiaan tällä varovainen näiden käsittelyssä sitten, ettei tule kolhuja, että ne ei sitten enää istu. Tämä on 8.4 ja mulla on sitten tuossa 7.4 uudempi kanki, niin sekin on tehty murtamalla samalla lailla. Mutta se niistä männistä ja kangista, niin se nyt pitäisi ruveta vähän tutkia, että olisiko nämä käyttökelpoisia, eli vähän mittailla näitä mäntiä. Täällä nyt on nämä pinnotteet vielä, että mä niin äkkiseltään näyttäisi ihan käyttökelpoiselta ja hyvältä. Tästähän se niin päästä ja sivulta kulluu, että onko se sitten mitoissa, niin pitää tutkia vielä se ja katsoa tuo rengasura ja kokeilla mahdollisesti uudella renkaalla, että onko se niin ok. No niin, katsotaan sylinterin mittaa, niin otetaan tuo mittapää tuonne ja ruvetaan hakkeen sitä pienintä lukemaa, mikä täältä tulee. Yläpäästä on kulunut tuo ja siinä yleensä on se pykälä.
kuin syvä se on. Mä näyttäisin, että tämä olisi niinku 7 satkua, eli 0,07 milliä kulunut noin päin. Sitten katsotaan vielä ristiin se mitta. Nämä putket niin merkitty, ne ottaa pois, ja jos meinaa käyttää uudestaan, niin pitää laittaa justiin samaa asentoa ja samaa paikkaan takaisin. Ja tuohon pienen merkin laittoon, että kun nostaa pois, niin tietää, että miten päin se on ollut, ja pitää sitä parempi merkki laittaa tuonne vesitilan puolelle. Mulla on ollut tommonen työkalu, kuuluu sarjaan itse valmistetut, niin tällä pystyy nostamaan nuo putket. Toisella puolella on 108 ja toisella puolella on 111 sille putkelle nyt tehty. Se on ihan jenkakaraa ja tuommoinen palikka, että nostetaan jengan voimalla se ylös. Puotetaan tuo työkalu tonne alapäähän ja pyöritellään tuo jenkakaraa siihen jengalle. Tää varmasti noita öljysuuttimia tuolla alapäällä, ettei niitä niinku mörssäile tilalle sitten. Jos nyt sieltä alapäästä asettuu, niin tuo tuki siihen. Sitten siihen on tuommoinen laakeripaketti, joka keventää, että ei jotain kitkoja. Mutterilla väännetään se ylös sieltä. Kahtella, että se on putken keskellä ja ei muuta kuin ruuaa ylös ja sieltä se nousee aika helposti, kun tämä on märkä putkikone. Nämä ei ole hirmu lujaa nämä putket. Nyt se löysäsi sen. Muutako nostaa pois se. Isommat osat kävi tuolla höyrypesussa ja virahuteltiin läpi nämä osat, että ne on, ei ole paskaa eikä rasvaa. Ja sisältä ja päältä ja joka puolelta, että ne on varmasti puhtaat. Höyrypesu siitä hyvä, että sillä lähtee rasvat ja liat ja samalla lämpenee nämä osat, niin ne kuivaa, että kun paneelimalla puhaltaa, niin ne on sitten niin kuivia saman tien. Kaikki nämä isommat loki ja sitten on akseli ja kannet kävi pesussa. Ne olisi niin siinä valmiita. Tässä on syy siihen, miksi tämä kone nyt purettiin niin aivan palasiksi ja käytiin läpi joka osa ja pestiin ja kiiloteltiin, kun se on ollut sepelinmurskaa päällä aggregaattina ja se on varmasti kivipölyä saanut, kun täällä on tämmöistä taikinaa täällä öljypohjassa. Eli se on tuommoista hienoa kivipölyä. Ja sitä ei arvaa jättää. Niin. Sen takia se nyt purettiin aivan palasiksi tuo kone ja puhistettiin perusteellisesti, että ei jää tätä